Hei, mistä te olette? Ylistarasta. Ylistarasta. Onko te ollut täällä koko päivä? 10:00 eteenpäin, tai no vähän aiemmin. Joo. Onko ollut mukava päivä? On ollut tosi hyvä päivä. Kyllä joo, ollaan kierretty kummallakin puolella, että yliopistolla ja tällä puolella. Voisiko tämä olla tuleva opiskelupaikka? Kyllä se voisi ihan olla. Joo, et ainakin toi sosiaalipuoli, sosionomipuoli, niin se kiinnostaa. No, miltä tämä päivä täällä on tuntunut? Ihan mielenkiintoinen. Ollaan käyty näitä pisteitä. Joo, ihan kiva vaihtelua silleen koulupäivää, että niinku kiva tulla tänne. Hei, mistä sä oot kotosi? Lapualta. Onko löytynyt mitään kiinnostavaa täällä? Joo, kaiken näköistä. Voisiko tää olla tuleva koulu? Joo, mä tykkään ihan Vaasasta. Tää on hieno paikka ja opiskella ja asua. Joo, no onko tää päivä ollut mukava? Joo, on täällä ollut ihan kiva. Joo, mistä sä oot kotosi? Honkajoelta. Onko täällä ollut mukava tänään? No, vasta tultiin, että eikä mukavaa tähän asti ollut. Okei. No, voisiko tää olla ehkä joku tuleva opiskelupaikka? Ehkä. Ei tiedä vielä. Joo, mistä sä oot kotosi? Kokkolasta. Onko sä ollut kauan täällä tänään? No aamulla tuossa tuli 9 aikoihin. Onko ollut mukava päivä? Onhan tää ihan mukava kierrellä täällä. Voisiko tää olla tuleva opiskelupaikka? No mikä ettei.